kun niinku, että todellisuus niinku, kyllä aika kaukana, kun tulee tänne käymään, mitä, missä me eletään ja missä täällä, mitä täällä on tapahtunut. Että aika uskomaton paikka. Että ei voi muuta sanoa. Aika hiljaista tuolla oli porukka kyllä, kun kierrettiin paikkoja läpi. Auschwitzissa kidutettiin ja tapettiin yli 1 000 000 ihmistä. Heidän mukanaan naisia ja lapsia. Suurin osa tapetuista oli juutalaisia. Perheellistä hytöstä käynti kosketti. No tietenkin ollut monessa esillä nämä leirit ja nähnyt elokuvia ja lukenutkin paljon aiheesta. Että niin varmaan aika lähellä oli sitä, mitä nyt nähtiin, mutta niin tietenkin meillä oli hieno opas, joka kertoi paljon tarinoita ja sitten tietenkin siellä oli noita henkilökohtaisia esineitä, paljon lapsiin liittyviä ja muita, niin totta kai ne oli semmoisia sitten, mihin ei osannut varautua. Vierailu Auschwitzissa oli lähtenyt pelaajien omasta aloitteesta. Täällä suunnalla ei ole itse tullut liikuttua niin paljon, että nyt kun tämmöinen mahdollisuus oli, niin siinä oli aika monta, ketkä oli ehdottomasti sitä mieltä, että tänne kannattaa tulla. Kannattiko tulla? Kannatti kyllä, että on kuullut monelta juttua, että semmoinen paikka, mikä kannattaa käydä kokea ja liityn heihin, että voin suositella kyllä. Huomenna palataan takaisin arkeen, kun päivä alkaa aamujäillä. Seuraava ottelu Suomella on torstaina Slovenia vastaan.